Olen Antti Siren ja terveiset Erämies Oy:stä. Nyt minulla on jälleen varastosta löytynyt tavaraa, hyvinkin paljon, jotka on tarkoitettu tälle talvelle. Suksivoiteitahan meillä on ollut hyvin paljon ja on tälläkin hetkellä tuhansia purkkeja ja suurin osa niistä myydään 2 euroa purkki. Mutta kaikkia laatuja ei ole. Suositeltavin, mitä minulla on Swixin jokaisen murtomaahiihtäjän pakkaus. Täällä on 2 tärkeintä voidetta, sikli sekä silityskorkki. Ja tämän tarjoushinta on kokonaisuudessa vain 8 euroa. Näitä on muutamia kymmeniä. Ja oletan, että teistäkin moni tulee tarvitsemaan, sillä lunta on tulossa ja on tullutkin, mutta ei tarpeeksi. Näissä voiteissa on runsaasti erilaisia. Swix hopealiisteri on semmoinen, joka tulee menemään nopeammin ja vähenemään. Samoin kuin pohja parafiini. Tämähän käy kaikkiin suksiin. Sekä sitten myöskin voiteita, muun muassa on pohja parafiinia, jota laitetaan yleensä lämmittämällä, löytyy meiltä. Ja tietysti pitovoidetta. Pitovoide, 2 euron pitovoide on 66. Tämä on pitovoide. Tätä kannattaa kokeilla. Ja sen jälkeen, kun on kokeillut, sitä kannattaa käyttää. Tämä on edelleen näitä poistovoiteita meillä. Ja vain se 2 euroa purkki. Paljon on pakkaskelivoideita ja suojakelivoiteita. On täällä reksike, pakkaskelireksiä. Mutta kaikkia laatuja ei ole enää, koska näitä ei tule enää varastoon, vaan mitä on, niin ne myydään. Mura Expert, kairan terä, 110 milliä, on poistotarjouksessa, vain 5 euroa. Kuntojouset ovat tällä hetkellä meillä poistotavaraa, 5 euroa. Samoin kuin kuntotanko. Vain 5 euroa. Samoin sompia, joita ei yleensä ole enää saannissa. Esko Järvinen tehdas myy minulle näitä muutamia tuhansia pareja. Ja nämäkin myydään vain 1 euron pari. Tervetuloa katsomaan. Ja yllätys kaikille oli se, että varastosta löytyi myöskin puisia luistimenterän suojia. Ja kumisia. Nämäkin myydään vain 1 euron pari. Kaikkia kokoja ei ole, mutta ne mitä on, niin on. Ja historiaa. Aikoinaan pelattiin Tampereellakin jääpalloa. Nykyään se on kiekko, mutta perinteistä historiaa on jääpallomailla. Näitäkin löytyy vielä, jotka myydään 5 euroa kappale. Tämä on sopiva lahja vaikka jollekin kesämökin seinään, sillä tämä todella on historiaa. Näitä ei enää saa mistään muualta kuin Erämies Oy myymälästä, täältä varastosta. Ja Antti myy kaikki yleensä, mitä täällä on sopivaan hintaan. Tervetuloa tutustumaan